Sulla meni ihan hyvin, mä katson. Siis siinä vähän vaan. Metrissä oli Vilma vähän vielä. Niin oli mutta kympissä oli syy. En ole niin hullu. Mä olisin varmaan metrissä. Tai ehkä mä joku päivä oon taas. No niin, hyvä. Lähet sä kyllä? En minä lähde. Meillä on lapsi kotona. Minä ajattelin, että minä vien sitten kaksinkosin maailman. Aivan. Siis me ollaan tosi tyytyväinen. Siis kun... Niin. Mut mä olin kato liian tyytyväinen niitten kahden. Se on jälkeen vähän kierroksilla. Mä vaan kato ajelin siinä päivänä. En syytä häviölle, enkä satavesta. Enkä ketään muuta. Ihan omaa. Ei. On sillä hevosella. Veni kaikista. Ei ole. Sitten sitä mä en just jäänyt kuunnella. Sanon minä Ja tuossa kyllä niinku tätä Siis siinä on vielä harjoitus. Lähtönumerolla